Eletään vuotta 2060. Kolmas maailmansota on ollut käynnissä jo 20 vuotta ja mitä loppua ei näytä tulevan. Bunkkerit ovat kysyttyjä paikkoja ja ne, jotka vielä sinne pääsevät, niin yleensä sinne pääsee vain hyvän älykkyysosamäärän omaavat henkilöt. Kohtauksemme koskee tämmöisessä bunkkerissa käytyä keskustelua, jossa nokkela ADHD-tutkija keskustelee markkinoija elegantin huonokuntoisen kanssa. Okay. Hei, miten sä oot tänne päässyt, kun onko sulla nuo jalat mennyt tuolla pommituksessa? On mennyt, joo, en ole meni niin yhdessä pommituksessa. Olen sen jälkeen siirtynyt markkinoijaksi. Markkinoin uutta teknologiaa. Ahaa. Oletko sä, mä kun olen miettinyt sitä, että kun tämä on niin PA tätä elämä tässä maailmassa nykyään, kun sota ei saada loppua eikä mitään tehtyä, niin mä haluaisin vähän tutkia ihmisluontoa tai maailman, mitä tuolla ulkopuolella on, mutta mä en oikeasti itse viitsisi mennä sinne, että voisinko mä lähettää jonkun kloonatun henkilö, onko semmoista mahdollista? Kyllä kloonaus on todettu mahdolliseksi. Tietenkin klooneissa kloonit ovat jo, niitä on kokeiltu jo niin paljon, että he ovat nousseet erässä. Olemme tehneet heille oman pesäpaikan, missä heitä on, mutta he ovat jo nousseet kapinaan, mutta jouduimme yhden sukupolven klooneja tuhoamaan, koska heidän kapinansa ulottui niin paljon. Myös aktivistit puolustivat heitä. Miten on, jos mä nyt kloonaisin itseni, niin voisinko mä silloin tutkia ikään kuin itseäni? Kyllä voisit, se olisi identiteetti. Identtiset kaksoset muuten saavat toisistaan iloa. Samalla lailla kloonit saavat iloa. Ai, mutta tämä on tosi hieno juttu. Toisaalta, niin miten siis sitten, tiedätkö sitä, että kun mulla nyt on kuitenkin jo aika monta kymmentä vuotta elämää takana, niin miten se klooni sitten saa sen kokemusperäisen tiedon? Hän näkee ikään kuin ihan vain katsomalla sinuun, mikä on hänen tulevaisuutensa. Miten se on ratkaistu? Se on eräänlainen aisti, mitä me emme voi käsittää, me ihmiset, jotka emme ole klooneja. Se on vain klooneilla oleva aisti? Niin. Oi, sehän on ikään jännittävä juttu. Minä haluaisin heti... Mutta miten mä itse sitten koen sen kloonin? Näet itsesi sellaisena, kun olet todennäköisesti nuorempana. Näet sekä, se on peilikuva. Joillekin se on... Jotkut ihmiset ovat joutuneet siitä niin pahaan depressioon, että he eivät ole olleet enää omaan itseään, mutta jotkut ihmiset ovat taas kokeneet päinvastaisen. Minä olen ihan varma, että minä kyllä osaisin tämän asian hoitaa, koska olisi aika mukava. Tiedätkö, mitä minun pitäisi tehdä, että saisin nyt vaikka ihan tuossa tuokiossa jotain itseni kloonattua? Maksaako se paljon? Se maksaa jonkin verran, se ei ole niin kallista kuin oli 20 vuotta sitten, mutta nykyään se on halventunut. Tietenkin mitä varoitan, että aktivistit voivat lähettää uhkausviestejä, koska kloonauksen vastaisia aktivisteja, aktivismi on edelleen, sitä on aika paljon. He ovat lähettäneet jopa pommiuhkauksia ihmisille. Mutta me voimme kuitenkin tämän päivän teknologialla valvoa, että aktivistit eivät jahtaa teitä. Niin, että sinä takaisit sen, että minun kloonini, tai kyllä, minä selviäisin. Mutta entäs sitten, jos minun kloonille tapahtuu jotain, niin koskeeko se minuun? Valitan edelleen. Asia, johon en voi vaikuttaa, on se, että meillä ei ole ihan niin varaa. Meillä on velvollisuus pitää klooneistakin huolta, koska ei olisi mitään järkeä huonokuntoisissa klooneissa, mutta silti he ovat toisen luokan kansalaisia. Mutta entä jos minä ottaisin sen oman kloonini asumaan luokseni tänne bunkkeriin? Siitä pitäisi keskustella
ylätahdon viranomaisten kanssa. Voi yrittää, mutta vähän pelkään, että se ei. Mitähän siinä pitäisi tehdä, että se onnistuisi? Pitäisikö tuntea oikeat henkilöt? Sinun pitäisi mennä ensinnäkin kloonausyhtiön johtajan kanssa puhua. Tiedätkö, kuka hän on? Tiedän, tässä on hänen nimensä. Tässä. Miten saan hänen yhteyttä? Voinko mennä sinne hologrammina heti? Kyllä voi. Hyvä. Kiitos tästä. Minä menen nyt heti sinne että keskustelemaan tästä, koska haluan tämän kloonin itselleni apulaiseksi. Siitä vaan. Joo, kiitti. Toivottavasti pääsemme taas vähän katsoa ulkoilmaa tältä bunkkerista. Toivottavasti. Moi. Eletään jälleen vuotta 2060 tai edelleen vuotta 2060, mutta nyt olemme kiirastulessa ja maailmassa tekniikka helpottaa ja uhkaa elämää ja ötököitä tuotetaan tehostamalla. Jälleen samat henkilöt, eli ADH, nokkela tutkija ja markkinoija, elegantti, huonokuntoinen, kohtaavat toisensa nyt ötökkätehtaan vastaanottotilassa. Ja sitten alkaa tulla. Hei, olen tutkija Maija ja tutkin noita, miten teidän ötököitä tehdään, onko niissä riittävästi proteiinia, onko se työolosuhteet hyvät, ketkä niitä tekevät, miten huoletaan robotteja ja niin edelleen. Voisitko kertoa jotain minulle tästä? Voinko syödä turvallisesti ötököitä? Voit ja et. Sinun pitää katsoa tarkkaan mitä on. Osittain olemme onnistuneet pääosin puolittain hyvin näissä ötökän syömisessä, mutta puolet on osoittautunut. Kloonasimme ötököitä ja se osoittautui vääräksi joissain tapauksissa niistä tuli ei-syömäkelpoisia. Näillä hyönteistutkimuksella tutkimme myös robotteja, miten ne hyönteisyhteiskuntien kautta. Mitenkäs näitä, nyt mä tiedän, että mitä on. Onko teillä minkälaiset merkinnät? Voisinko tutkia sitä teidän laboratoriota? Miten siellä tehdään? Onko teillä oma laboratorio? Meillä on. Toista paikkaa pääsee tutkimaan, toinen ei. Toista valvoo on hallituksella ja siellä on liian salaista tietoa. Sinne ei pääse. Minkälaista salaista tietoa? Mitä siellä on kokeita ja mikä on tilanne roboteilla ja näin. Ajattelemme ihan kaikkien parasta, miksi se on salaista tietoa. Niin onko se niin kuin liikesalaisuuden piirissä olevaa? Sekä että. Tiedätkö, mikä on teidän pahin kilpailijanne nyt tässä ötökkätuotannossa? Pahin kilpailijamme on tällä hetkellä kilpailijoita. Meillä on paljon kilpailijoita, mutta toisaalta paljon myös yhteistyökumppaneita. Niin, meidän kysyäkin tärkeimmät sidosryhmänne. Robottiala tukee meitä pääosin, mutta sen sijaan meitä vastustavat sotateollisuus puolittain sotateollisuus ottaa meiltä mallia, mutta meillä on vastustajana robottiaktivistit. Heidän mielestään me teemme ötökkämme kokeilla ja niin yhteiskunnan kannatuksella me teemme liian inhimillisiä robotteja, annamme heille liian inhimilliset tunteet ja he näkevät robotteja kohtaan empatiaa. Voi sentään. Sitä minä kyllä, mutta enemmän olen kiinnostunut kuitenkin tutkijana näistä ötököistä sinänsä ja siitä, että miten ne meidän ravintotuotantoketjussamme palvelee ihmistä
ja miten laajalle ne viedään ja kuinka ne valmistetaan ja mitä lisäaineita käytetään ja tämän tyyppiset asiat niin kuin ravintotieteellisesti. Olen niin kuin enemmän ravintotieteilijä kuin robottitutkija. Se on hyvä. Aikoinaanhan Einstein sanoi, että jos kaikki maailman mehiläiset kuolisivat, ihmisellä olisi vain 4 vuotta elinikää. Välillä niin tässä 30 vuotta sitten näyttikin siltä, mutta onneksi tämä lause otettiin uudelleen esiin ja se sai ihmiset kiinnostumaan mehiläishoidosta. Aivan. Entäs nyt nämä ötökät, joista te teette tätä ruokaa täällä, niin tuotetaanko ne ötökätkin täällä vai onko ne niin kuin kerätty luonnosta? Pääosin keräämme luonnosta. Kloonaamme kyllä, mutta kloonausruokaan vaatii tiukat vaatimukset, että se on oikeanlaista. Tämä on yksi asia, mitä tutkitaan salaisessa, että mikä on oikeanlaista ei. Pääosin se, mitä salainen ryhmä on hyväksynyt, on ollut syömäkelpoista ruokaa, mutta sanotaanko alle puolet on osoittautunut myrkylliseksi ja haitallisia sivuvaikutuksia. Tämä on siis, miten te voitte varmistaa, että teidän raaka-aineissa ei ole myös myrkyllisiä ötököitä? Nehän on niin kuitenkin pieniä ja lajeja on niin runsaasti. Luonnosta otetut voi olla käytännössä 100% varma, ettei ole, mutta koska olemme halunneet säästää rahaa ja kloonaukseen, meidän on pitänyt ottaa myös klooneja, mutta edelleen voi olla aika varma. Meillä on, minä voin näyttää teille mikä on merkintä, missä on klooni ja missä ei. No entäs sitten, onko teillä sellaisia kasvattamoja? Ötökkökasvattamoja? On. Niitäkin on rakennettu. Toisillahan on siis tavattoman nopea tämä lisääntymisnopeus joillakin niin ötökkölajeilla. Ne munivat käsittämätön määrä munia ja ne on kuinka näitä ötököitä hoidetaan, että onko ne nyt varmasti niin, että niitä ei kiduteta? Tuohon kysymykseen ovat jo aktiivisesti kysyneet. Meillä päin tässä tutkimuskohdassa meillä käy tarkastajat ja meillä on osoittautunut olosuhteet hyväksi. Jossain päin maailmaa, jossa ne ovat osoittautuneet erittäin eläinrääkkäyspaikoiksi, mutta ne ovat vähenemään päin. Joo, eli teillä on oikeasti kilpailuetu tässä, että te pidätte olosuhteet hyvinä kyllä. Ja sekä se on lisännyt myös markkinointia. Niin. Välillä ei ehkäpä lisännyt, kun ihmiset eivät välittäneet yhtään hyönteisillä mukamassa on liian pienet aivot. Mutta sitten se väite kumottiin. Joo, hyönteisetkin on itse asiassa aika älykkäitä. On, ja itse asiassa kiduttaminen ei lisää. Muistan, kun iso isäni puhui, kuinka nerokkaita muurahaiset ovat. Juuri niin, ne ovatkin eräitä tärkeimpiä. Ja herkullisia. Kyllä. Onko muurahaisten hinta muuten sama kuin, riippuuko niinku ruoan hinta siitä, mistä ötökkälajista se on tehty? Jonkinlaisia eroja on, mutta viljely osoittautui ehkäpä helpommaksi, mitä luultiin 20 vuotta sitten, mutta eroja on. Esimerkiksi mehiläisissä totta kai kuningattaret maksavat samoin muurahassa totta kai. Onko ne todella parempia vai onko ne vain sen takia, että ne on ekstra hienoa syödä kuningatar mehiläistä? Kyllä se oikeastaan on niin, että se on puolittain vain taikauskoa, että kuningatar mehiläinen olisi makusta kuin ei. No tätä minäkin olen epäillyt, mutta kiitän kuitenkin tästä haastattelusta. Minusta tuntuu, että teillä on asiat kunnossa. Kiitos. Teen tästä raportin. Kiitos. No niin, nyt olemme saapuneet vuoden 2060 taivaaseen, unelmaan, läheiseen, lämpimään ja turvalliseen. Ja keskustelijana on kulttuuri- ja käsityötuotteiden manageri ja markkinoija, joka on edelleen elegantti ja vähän huonokuntoinen. Ja nyt tutkija, nokkela ADHD-tutkija tulee kyselemään vähän tämänhetkistä markkinatilannetta markkinatutkijana, että missä päin maailmaa mitäkin on.
Hei, päivää. Päivää. Tulin ihan henkilökohtaisesti tapaamaan sinua, vaikka usein olenkin netistä nähnyt, mitä teet, mutta koska haluaisin tietää vähän tarkemmin asioita, niin kasvokkain tapaaminen on joskus hyvä. On, totta kai. Niin mä olen saanut tehtäväkseni tuolta ihan kulttuuriministeriön taholta tehdä tutkimuksen siitä, että minkälainen tarjonta tällä hetkellä on ja onko meillä jotakin kysyntävajetta tai tarjontavajetta olemassa. Sä varmaan tiedät asiantuntijana parhaiten tähän vastaukseen. Ei oikeastaan ole, että välillä tulee sellaisia, että näyttää, että on, mutta se on ihan normaalia ollut ihan jokaisessa, että on hyvä, että vaihtelua tulee, vaihtelu virkistää, mutta se ei ole osoittautunut haitaksi. Välillä näytti maailma menevän sivistymättömään suuntaan ihan, mutta ei nyt mitenkään radikaalisti, mutta 2000-luvun 20 niin maailmassa tapahtui huima sivistyksen lisääminen. Myös olemme esimerkiksi antaneet roboteille mahdollisuuden tehdä heidän käsityötä ja taidetta. He ovat todella... Mutta eikö se ole aika vaikeaa ohjelmoida niitä robotteja? Tavallaan kyllä, niin se on sen ohjelmoijan työ. Mutta olemme tehneet heistä inhimillisiä, mikä on miellyttänyt kaikkia aktivistejakin. Aluksi he olivat epäröivät, mutta ihmisoikeusaktivistit, robottiaktivistitkin hyväksyivät sen, koska roboteista teemme sellaisia, että he eivät kärsi mitenkään siitä. Onko niin, että miettisin tässä tutkijana, että kenellä on sitten käyttöoikeus tai siis se tekijän oikeus, jos tulee esimerkiksi robotti maalaa hienon taideteoksen, maalauksen, ja sen on ohjelmoinut kuitenkin sen robotin maalaamaan joku henkilö, ihminen. Robotti voi toistaa sitä samaa maalausta, kyllä, mutta se ensimmäinen... Mutta haluamme kontrolloida sitä kuitenkin niin, että roboteilla on omat tilaisuudet. Me emme anna liikaa robotin käyttäjälle valtuuksia, kun hän tekee. Tietenkin joskus päin on toisen eri asian tilanteet, jossa joku taiteilija pyytää teknistä apua robotilta. Se on sallittua tietenkin. Joo, toi varmaan tämä tulee tuottamaan vielä monia keskusteluja meidän valtionkin taholta, siis luulen tämä tekijäoikeus tässä systeemissä, jossa robotti on. Toisaalta niin voimme palata tässä menneisiin aikoihin, kun valokuvat ruvettiin monistamaan ja niin edelleen, ja kellä oli oikeus, ja sitä levitettiin eri tavoin. Levittäminen on tällä kaikki on yhteistä. On tehty meillä on semmoinen laki käynnissä, niin mä muistankin. Piratismia ei oikeasti ole. Piratismin laillistettiin ja levitettiin. Siis se sai alkuunsa jo YouTube-ilmiöistä, mutta huomasimme, että sen tyylisiä kannatti tehdä jatkossakin. Joo. Niitä on vaan lisääntynyt ja lisääntynyt. Mitenkäs nyt nämä taiteilijoiden ja käsityöläisten, niin miten niiden tulot on? Niillä on samanlainen tulo kuin kaikilla muullakin hienoalan ihmisillä. Ne ovat aavistuksen verran anonyymisempia kuin 60 vuotta sitten, mutta se ei ole haitannut. He pystyvät heillä on erittäin hyvät varat elämiseen. Joo. Kauppa käykö se ympäri maailmaa vai? Kyllä se käy. Sen takia jakeluties tavallaan on näissä? Erittäin hyvin käy. Itse asiassa syy on niin kuin näet, että minulla on jalat mennyt huonoon kuntoon. Se meni aikoinaan, mutta syy miksi menin tälle alalle, että kun markkinoin tietyn määrän, niin minulla annetaan uudet jalat. Ja olen siitä erittäin mielissäni, että voin toteuttaa pitkäaikaisen haaveeni, eli saada kunnon jalat ja päästä avaruudessa käymään avaruuden siirtokuntaan asumaan. Mutta nyt kun tässä, saisinko vain kysyä, ottaa kuvia tässä teidän lähellä olevista näistä taiteilijoista, jotka tekevät? Siitä vaan. Taiteilijoita saa siis kuvata, oikein mukava juttu. Saa. Ja heidän töitään saa sitten varmaan tilata netin kautta. Kyllä saa. Kiva. Minkälainen tekijänoikeus näissä töissä on, mitä nyt syntyy, että voiko niitä käyttää ihan vapaasti omissa luennoissaan ja esityksissään? Kyllä voi. Tietenkin olemme kysyneet, että entä yksityisyyden suoja? Kyllä näissä on yksityisyyden suoja. Meillä on
erikseen sitten olemassa kyllä teoksia, joissa on yksityissuoja, niitä on harvakseltaan ja moni on ymmärtänyt, että nämä ne ovat vain yksinkertaisesti niin henkilökohtaisia asioita, Niin. että emme olisi sivilisaatio, jos meillä ei olisi myös yksityisyyttä, mutta se on opittu aika hyvin jo sivilisaatiossa, sivistävässä. Siis toisin sanoen, nyt kun minä näitä lainailen joissakin näissä esityksissä ja muualla, niin tarviiko minun mainita nimi, kuka on tehnyt, vai riittääkö, kun minä sanon, että se on täällä sinun pajassasi, josta myös myyn tuotteita? Tämä on sellainen paikka, josta voit todella ottaa, että heillä ei ole mitään. Joo. Yksityisyys on todella niin, että he ovat hakeutuneet sellaiseen ryhmään kuin yksityisyys, mutta se on aika helppo, ei tarvitse todellakaan pelätä, että vahingossa heitä loukkaisi. Joo, et mulla on aika turvallisin mielin. Kyllä. Tässä tehdä. Todella hienoa. Minusta tuntuu, että tämä on kaikille suureksi iloksi. Ja teillä on varmaan verkostot ympäri maailmaa. On. Joo. On ja eri puolilla. Mikä maa on tällä hetkellä tai missä päin maailmaa menee suomalaisia tuotteita tällä hetkellä parhaiten kaupassa? Niitä menee tuolla kuun siirtokunnassa. No sinne varmaan on tosi paljon kysyntää. Kyllä, tietenkin mutta emme aina ajattele enää markkinointiakaan maana. Joo, vaan meillä ei ole enää, se on vain muinainen jäänettämä maan. Joo, no, mutta kiitos tästä. Minusta tuntuu, että minä saan raporttiini tuonne kulttuuriministerille aika paljon tietoa asioista. Kiitoksia. Kiitos ilon puolella.